Harri, aika kiva avaushyppy. Kyllä, ihan mukana tuntui, että se oli eka hyppy tuo olympialaisten jälkeen. Kuvaile hieman hyppyä. No ei, siinä se on kummempaa. Okay. Nyt ollaan taas koti Suomessa ja Lahdessa. Miltä tuntuu hypätä koti yleisö edessä? Totta kai hyvältä. Mitä ootat tältä viikonlopulta? Huomenna joukkue ja mäkin sunnuntai sitten henkilökohtainen kilpailu. No, omat hypyt. Okei, kiitos Harri ja tsemppiä. Kiitti.